Vuonna 1994, juuri ennen Suomen EU-jäsenyydestä järjestettyä kansanäänestystä, televisiossa nähtiin uusi kasvo. Alexander Stubb, sinä puhutte, sinulla saattaisi olla kunnianhimoja mennä töihin EU:hun. Sitä en tiedä. Mahdollisuuksia on monia sen jälkeen, kun olen opiskeluni loppuun saattanut. Alexander Stubb syntyi Helsingissä 1968 kaksikieliseen perheeseen. Stubb on opiskellut useissa maissa ja väitellyt tohtoriksi Lontoossa. Opintojensa jälkeen hän työskenteli tutkijana ja muun muassa ulkoministeriön ja EU-komission virkamiehenä. Suomen EU-edustustossa Brysselissä työskentelevä tohtori Alexander Stubb on yhdentymiskehityksen asiantuntija. Mun mielestä nyt pitäisi Suomessa aloittaa keskustelu myös siitä, millaista unionia me loppujen lopuksi halutaan. Vuoden 2004 europarlamenttivaaleissa Stubb keräsi valtavan äänisaaliin ensi yrittämällä. Englannista kotoisin olevan puolisonsa Susan Ines Stubbin tuleva presidentti tapasi opiskellessaan Belgiassa. Naimisiin he menivät vuonna 1998. Heillä on kaksi aikuista lasta. Huhtikuussa 2008 Stubb sai kesken perheloman kokoomuksen puheenjohtajalta puhelun. Jyrki Katainen halusi nostaa Stubbin ulkoministeriksi. Aikaa päättää oli 24 tuntia. Eli kun ulkoministeriksi pyydetään, niin vastaus on yksiselitteinen kyllä. Kun isänmaa kutsuu, niin silloin mennään. Weißt du, was die gerechte Strafe für dich ist? Was ist? Du musst jetzt nach Helsinki ziehen. Ja. Stubb nousi ulkoministeriksi 40-vuotis syntymäpäivänään ilman päivänkään kokemusta kotimaan politiikasta. Jo ensimmäisenä vuonna nuori ulkoministeri sai todellisen tulikasteen, kun Venäjä hyökkäsi Georgiaan. Elokuun 2008 hyökkäys vaikutti voimakkaasti Stubbin ajatteluun. Morjes! Terve! Moi. Vuonna 2011 ulkoministerin erityisedustaja Afrikan kriiseissä Pekka Haavisto raportoi esimiehelleen ulkoministeri Alexander Stubbille. Tavalla, että keskitytään ensin Somaliaan. Kun pääministeri Jyrki Katainen päätti vuonna 2014 luopua tehtävästään, kokoomus valitsi uudeksi puheenjohtajakseen ja siten myös pääministeriksi Alexander Stubbin. Oletteko te nyt ihan varmoja? Stubbin pääministerikaudesta tuli kuitenkin haasteellinen. Vaikka ministerikokemusta oli jo paljon, niin kokemattomuus kotimaan politiikan asioista ja valtapeleistä näkyy. Kun olet pääministeri, hirveän moni ihminen haluaa, että sinä epäonnistut. Ja se on minun mielestä sairasta. Stubb lähti kuitenkin vielä seuraavaan hallitukseen valtionvarainministerinä. Yhteensä hän on ehtinyt olla erilaisissa ministeritehtävissä yli 3000 päivää. Valtiovarainministerinä Stubb joutui kovaan pyöritykseen annettuaan eduskunnalle virheellistä tietoa niin sanotusta hallintarekisteriuudistuksesta. Teillä on prosenttiluvut ihan pielessä hallintarekisterin viranomaislausuntojen suhteen. Pakko kysyä, menikö tältä laskut sekaisin? Ilman muuta debatin tuoksinassa tekee virheitä ja laskea voi monella tavalla, mutta virhe oli ilman muuta minun. Sori siitä. Vuonna 2016 Stubb hävisi kokoomuksen puheenjohtajavaalin ja ilmoitti jättävänsä kotimaan politiikan. Väistyvänä puheenjohtajana annan istuvalle puheenjohtajalle kolme neuvoa. Ensimmäinen, ole tarkka prosenttilukujen kanssa. Toinen, käytä sortseja vältellen. Ja kolmas, jos lapsi pyytää, mene aina tikkataulusi. Ministerikausiensa jälkeen Stubb on työskennellyt muun muassa Euroopan investointipankin varapääjohtajana ja johtajana Euroopan yliopistoinstituutissa Firenzessä. Alexander Stubbin tie on kulkenut hyvin kansainvälistä reittiä Suomen tasavallan 13. presidentiksi. Hän on suomalaiseksi poliitikoksi maailmalla poikkeuksellisen hyvin tunnettu ja vahvimmillaan juuri niillä osa-alueilla, jotka presidentin valtaoikeuksiin oikeasti kuuluvat.